Bom, se você é um inscrito mito, se inscreva no canal. Logo após vai aparecer um sininho para você. Quando aparecer esse sininho, você ativa ele para não estar perdendo nenhuma notificação do canal. Então o vídeo foi esse. Valeu, falou e fui. Tchau! Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Irrota ankkuri, lähetään vesille. Ruumasta rommit ja hennesit esille. Arkusta aarteet huurteisiin. Musta lippu salkoo tulta purjeisiin. Näillä vesillä on merten kauhu. Tää biisi on mun merirosvo laulu. Matruusit jahtamassa saalista. Mä oon kapteeni tässä paatissa. Satamas messiin nappaamaan naiseni. Kyyti mun lentävä hollantilaiseni. Tänään on vesil kuten musta parta. Huomenna tuska, hiki ja darra. Kohti tuntematon taseella takoti. Satama joudutaan me vedamaan. Nyt on aika löysätä sun solmi. Me kadota Bermuda kolmi on. Kapteeni käskee.